Mä oon Vilhelmiina ja mä opiskelen Kangasalan Tredussa ravintola catering -alaa. Meillä oli yläasteella semmosia tutustumiskierroksia eri kouluihin ja eri aloihin, että mitä sit lähtis opiskelemaan. Sitten käytiin yhdessä ravintolassa ja kattelin sieltä, että mitä ne työntekijät teki ja olin ihan, että toi voisi olla mun ala. Meillä opiskelu on tosi käytännönläheistä. Me tehdään tonne myymälään annosruokia ja sitten me pidetään tässä tätä ravintolaa Eveliinaa. Eli tulee sitten lounasruokia siihen linjastoon ja sitä rataa. Meillä Tredussa oppii siis ihan niin kuin tämän koko alan kaikki perusteet ja sitten todella hyvät lähtökohdat työelämään. Ja esimerkiksi ekana vuonna pääsee testaan sitten kokin ja tarjoilijan alaa, että molempia pääsee tekemään ja löytää sitten siitä, että kumpi on enemmän se oma juttu. Mun tulevaisuuden tavoitteena on tietenkin valmistua täältä hyvillä papereilla ja hyvillä lähtökohdilla työelämään. Ja mä haluaisin olla baarimikko. Eli ravintola- ja catering-ala on monipuolinen ala, eli tältä voi työllistyä tarjoilijaksi ja kokiksi. Eli asiakaspalvelutehtäviin ja keittiötehtäviin, jotka ovat erittäin monipuolisia. Esivalmistelua, valmistusta keittiöissä. Riippuu vähän työpaikasta, minkälaisia työtehtäviä sitten on, mutta voi olla hyvin alusta asti valmistamista tai voi olla myös sitten vähän tämmöistä esivalmistellumpaa, mitä sitten laitetaan esille ruokaa. Tredu Kangasalla ravintola- ja catering-alan oppimisympäristönä on opetusravintola Eveliina, opetuskeittiö ja kahvila. Pääsääntöisesti opiskelijat on ensimmäisenä vuonna opetusravintolassa, missä opiskellaan perusruoan valmistustaitoa, veitsen käyttöä, koneiden ja laitteiden käyttöä, peruspuhtaana pitoa, astiahuoltoa. Ja valmistamme päivittäin lounaan, joka sisältää keiton, salaattipöydän, pääruuat lisäkkeineen, leipäpöydän ja jälkiruuan. Opiskelijat oppivat raaka-aineiden tunnistamista, käsittelyä, mitä ei välttämättä kaikissa työpaikoissa pääse niin vahvasti tekemään, mutta sitten opinnoissa pääsee tutustumaan raaka-aineisiin ja esivalmisteluun. Ja tähän kokonaisuuteen kuuluu myös asiakaspalvelu, eli opiskelijat pääsevät opiskelemaan ruoan valmistuksesta tarjoiluun koko ketjun opintojensa aikana. Ja tätä harjoitellaan koko ensimmäisen vuoden ajan, jolloin osaamista karttuu vahvasti, jolloin on helpompi sitten siirtyä toisen vuoden syksyllä työssä oppimaan koulun ulkopuolella. Ja tulevaisuuden näkymät on hyvin hyvät. Eli työvoimapulahan on tällä hetkellä suuri ravintola- ja catering-alalla. Eli tarjoilijoita tarvitaan, kokkeja tarvitaan. Eli työllistyminen on lähes varmaa tältä alalta. Moikka, mä oon Essi. Mä oon ammatillinen ohjaaja Kangasalan Tredulla kahvilamyymälä Saarekkeessa. Meillä opiskelijat valmistavat vitriinituotteita kahvioon, esimerkiksi täytettyjä sämpylöitä, croissantteja, smoothieita ja ruoka-annoksia. Meillä kahvilassa opiskelijat pystyvät suorittamaan kahvilapalvelut osatutkinnon. Myös perustutkinnon opiskelijat voivat suorittaa työssä oppimisen kahvilamyymälässä. Opiskelija oppii kahvilassa asiakaspalvelutaitoja, työyhteisössä toimimista ja tuotteiden tuotteistamista. Olen Sanna Andersson. Olen ravintolapäällikkönä täällä ravintola Pepperissä. Työ on tosi monipuolista, tämä on vaihtelevaa. Tässä on niin baarityötä, tässä on alakarttitarjoilua, lounastarjoilua. Meillä on tilaisuuksia täällä. Täällä on rippijuhlia, häitä, teemailtoja. Todella monipuolista työtä. Olen viihtynyt alalla todella hyvin. Upeat työkaverit, ihanat asiakkaat. He luovat ihan todella hyvän ilmapiirin tähän ja puitteet tehdä työtä. Tällä alalla menestyy positiivinen ihminen, rohkea ihminen, osaa ratkaista ongelmatilanteita, vastuullinen ihminen, täällä ollaan myös yksin töissä, paineensietokykyä pitää olla, kutosvaihdetta löydyttävä, tämmöiset ihmiset pärjää. Työllisyysnäkymät tällä alalla ovat tällä hetkellä todella hyvät. Hetki sitten korona kuritti meitä aika lailla. Työntekijät vaihto työpaikkoja, meni kaupan alalle töihin, lähti opiskelemaan muuta alaa. Mutta nyt ravintola tavattiin uudestaan, niin nyt on huutava pula työntekijöistä.
Tredun ja Pepperin yhteistyö on ollut todella pitkä. Todella moni meidän harjoittelijoista on saanut täältä työpaikan. Todella moni. Se on hienoa. Hyviä työntekijöitä tullut. Tarjoilijan opinnot on tosi monipuolisia ja vaihtelevia. Eli jonain päivänä sä voit olla vaikka koko päivän tiskissä tai sitten voi olla kiireinen päivä sillä tavalla, että sua tarvitaan salissa. Ja siinä pääsee oikeastaan, varsinkin nyt kun täällä on työssäopissa ravintola Pepperissä Kangasalla, niin siinä pääsee oikeastaan sitten tekemään drinkkejä ja tarjoilee ja käyttää vähän kassaa ja laskee kaikkia juomia hanasta ja semmoista. Työssäoppimisessa mä oon oppinut aika tosi paljon uutta, koska tälleen alaikäisenäkin, kun mä vielä opiskelen, niin ei ole mulla ihan arkipäivää esimerkiksi drinkkejä tehdä tai tämmöstä. Ja enhän mä nyt niinku mitään annostarjoilua kotonakaan harrasta silleen. Niin tässä on kyllä oikeastaan aika lailla kaikki ollut uutta, mutta mut on otettu täällä tosi hyvin vastaan. Ja sitä kautta mä oon oppinut kans niinku sit ihan jokaisen asian perusteellisesti. Täällä kun mä oon ollut työssä oppimassa, niin mulla on tullut todella hyvä mielikuva siitä, että miten mä aion tästä jatkaa eteenpäin. Mulla on vielä pari kuukautta tässä jäljellä täällä näin, ja mä uskon, että siinä mä opin sitten vielä niinku viimeisetkin pisarat, mitä mun niinku työelämä sitten vaatiikin multa. Täältä työssäopista mä oon saanut todella paljon semmoista ammatillista varmuutta mun työskentelyyn. Että siinä esimerkiksi kun tekee drinkkejä, niin ei haittaa jos mokaa, koska sen tietää sitten, että aina kun yrittää vaan uudestaan, niin kyllä siitä lähtee sujuun. Ja kuitenkin kun on ne hyvät opettajat ja semmoinen varmuus, niin kyllä se siitä lähtee.